jouluaiheisen videon. Tällä videolla puhutaan 10 parhaasta asiasta, mitä mä tiedän joulusta ja mitkä on mun mielestä parhaat asiat, mitä on joulussa. Ja numero 1 on ruoka. Mä olen sen verran pyörehkö ihminen, että ruoka on varmaan niin kuin yksi parhaimmista asioista, mitä mä tiedän joulussa. Se ruoan määrä ja se, kun sä lappaat sitä ruokaa, lautanen lautasen perään ja sitten ihmetellään siinä taas viiden aikaa, että kuis hitos on näin jumalattoman huono olo. No, ehkä ei olisi kannattanut syödä sitä 3 lautallisesta jouluruokaa, mikä sisältää semmoista kivarasvasta kinkkua ja vähän sitä sun tätä muuta vähemmän terveellistä. Mutta mitä muita asioita mun mielessä joulussa on niin ihanaa, on nämä läheiset ihmiset. Se, että sä saat viettää semmoisen iloisen juhlan sun läheisten kanssa, se on jotenkin niin ihanaa. Ja näitä muita asioita, mitä nyt tulee, niin ne ei koskaan mene näiden läheisten ohi. Mutta muita tämmöisiä positiivisia asioita on valojen määrä, se kuinka niin kun jokainen pystyy näyttämään oman luovuutensa erinäköisissä koristeista, mitä voi itse askarrella muun muassa tulevissa luukussa. Me näytetään teille parit ohjeet myöhemmin, että miten tehdään omat 6 koristeet. Ja joulukortti, sä vihdoin näet. Jos sä oot 70, sä näet, että onko se sun ihana luokkatoverisi vielä elossa. Sä, jos sä saat silti joulukortin, niin se todennäköisesti on elossa, eikä kärsi dementiasta. Mutta jos et, niin todennäköisesti se on kuollut, tai sit sillä on paha dementia. No anyway, sä kuitenkin katu käymään sen kanssa mitään järkeviä keskusteluita. No, joulukortit, ne on ihan kivoja. Niitä kun kertyy se muutama laatikollinen, ja sitten voit polttaa ne siinä joulun jälkeen. Tai sitten säilyttää sen sängyn alla semmosia laatikoita, missä on vuosilukuja joulun. Niin. No mutta tietää ainakin, että sun joskus tapaamat ihmiset on muistanut sua jouluna. Jos ei muista, niin sit voi voi. No, seuraavia asioita, mitä minulle tulee joulusta iloisesti mieleen, on pimeys. Vastakohta tälle kaikille kirkkaudelle pimeys. Onhan se nyt hienoa, kun kaiken juhlinnan ja tällaisen seassa, niin voit mennä rentoutumaan. Ainakin Pomarkussa, missä ei ole katuvaloja ja läheskään kaikkialla, niin voit mennä rentoutumaan ja katsomaan tähtitaivasta. Eipä ole valosaastetta. Voit rentoutua ja katsoa tähtiä ja pohtia tulevaisuutta. Joulu on muutakin kuin pelkkä kaupallinen juhla, missä ostetaan muille tavaroita, joten ne heittää sitten uutena vuotena niin semmoisen tahtiin polttouuni, että voi. No, mitäs sen parempaa kuin maata semmoisella jouluisella hangella ja ihastella tähtitaivaan kauneutta ja pohtia universumin syvällisiä kysymyksiä. Taikka sitten oot Suomen talvessa ja se on tommonen kivan loskane ja olet siellä ja toteat, että jahappa taivas on pilvessä ja vettä sataa. Eipä katolla tähtiäkään. No, tässä ei ollut ihan 10 asiaa, mutta tässä oli erinäköisiä näkökulmia jouluun ja muistakaa, arvostakaa lähimmäisiä. Syökää paljon joulunakaan. Mutta muistakaa sitten uutena vuotena luvata, että laihdutatte ja petätte lupauksen kuitenkin siinä helmikuun aikana, kun tajutte, että eihän tästä tule mitään.